No niin, onko meillä mitään lämpäriä? Lämpäri? Oo, mulla on lämpäri. Onko sulla virtaisia? Ei hyvä mies, vaan se tähtäin. Onko meillä tähtäin lämpäri? Tähtäin? On sekin. Katos, mulla on tämmönen hieno, kato. Pixra. Just se. Pixra. Joo, tää on maailmalla hyvinkin tunnettu, mutta nyt saatu Suomeen. Se on vissiin Suomessa aika uusi. On, mutta nyt on saatu. No ei siinä Pimeässä nimenomaan on. Tulkoon vaikka pimeys, niin täältä lähtee. Joo, sikajahtia ja supijahtia ja jossakin paikassa vielä saa peurojakin. Niin, erikoisluvalla. Niin. Jos niitä on haitaksi asti. Niin. Tällähän näkee pimeässä ihan 2 kilometriin asti ampua, mutta mulle nyt riittää vähän lyhyempikin matka. Hyvin varustelluista putiikeista ympäri Suomenniemen.